Mun kaverit kuvais mua aikaansaavaksi tyypiksi. No, mä oon aika semmonen, sanotaanko sosiaalinen, aika semmonen eläväinen tyyppi. Että tykkään tehdä asiat omalla tavallani. Myös aika positiivinen ja luotettava. No, mun kaverit kuvailis mua luultavasti semmoisena auttavaisena ja sisukkaana henkilönä. Oikeus ja laki niin toteutuu vasta sitten, kun niitä ruvetaan soveltamaan käytännössä. Pääsee tulkitsemaan säännöksiä, että miten ne soveltuu eri tilanteisiin. Tämähän on ihan puhtaasti tulkintatiedettä. Ja totta kai siinä on aina niitä rahaetuuksia. Ja mahdollisuus työllistyä tosi moniin eri aloihin. Itä-Suomen yliopisto on monitieteinen ja se löytyy 3 kampukselta, niin se just parantaa tenttimahdollisuuksia aika paljon. lukion jälkeen avoimeen yliopistoon ja sieltä sitten luin tänne Joensuuhun opintoja. Ja mä oon huomannut, että täällä on tosi paljon eri paikoista Suomea niin opiskelijoita. Että tänne Joensuuhun oli tosi hyvät kulkuyhteydet. Oikeustieteissä oppii hahmottamaan kokonaisuuksia. Argumentaatiotaito on kehittynyt ja sopimusten sopimusehtoja kyllä tulee tosi tarkasti katsottua läpi. Että pystyy aika paljon taloutta suunnittelemaan ja sopimuspuolella aina tietää, mihin ryhtyy. Jos en lukisi oikeustieteitä, niin tämmöistä pohdintaa olisi vähemmän. mä uskon tai ainakin haluaisin työskennellä terveydenhuollon juridiikan parissa ja esimerkiksi vaikka kuntayhtymän lakimies voisi olla sellainen. Kansainväliset työt voisi kiinnostaa, ehkä ulkomailla. Oma asianajotoimisto olisi semmoinen yksi mahdollinen. Voisi perustaa asiantuntijapalveluita tarjoavan yrityksen. Ainakin syyttäjän tehtävät kiinnostaisi. Pyrin ylenemään varmaan verohallinnossa jossain tehtävissä siellä. Toivon, että mä oon kehittämässä yksinkertaisempaa ja selkeää lainsäädäntöä. Mä toivoisin, että jokaisella olisi mahdollisuus ymmärtää omat oikeutensa. Kyllähän sitä miettiä aina silloin tällä, että onko tämä tai tuo laillista. Ja se on varmasti tämän oikeustieteen opiskelun ansiota. Mitäs sä oikein touhuat? Niin mä mietin ihan samaa.